Kiitos Irina haasteesta. Ja koska mulla ei ole huomenna onnipäivä vaan Jennillä, eikä mulla ole kuskia eikä kuvaaja, minun pitää tehdä nyt jotain muuta. Koska ratsastuksen tähden mä oon joukannut aika paljon, niin minäpäs nyt teen auringon tervehdys 1 ja 2. Toivottavasti muutkin hevosihmiset tekee, niin teidän hevosilla on kivempaa teidän avulla. Moikka! Tultiin justiin Uskon kanssa maastolenkiltä. Tää on hurja poni. Se pukitti alas tuolla pari kertaa maastossa. Täällä on kyllä ikää jo 18 vuotta ja tää on tuolta Kakolasta kotoisin. Mutta mä en haasta ketään, vaan mä kiitän kaikkia ihmisiä, joihin mä oon törmännyt hevosten kautta. Ja nyt on ihana ollut uudistaa noita vanhoja heppatuttuja ja nähdä ja tutustua uusiin. Kiitos Mattaksen tallin porukalle, kun ne kestää mun ainaisia jaaritteluita, ja kiitos kaikille ihanille hoitajille ja opettajille ja valmentajille. Ja sitten tää on Onnille. Ei mennyt. Usko kunnolla. Jeps.